Toi on sen turpa. Ja tossa on sen silmä. Hei. Helluri! Ojassa! Katso tuolla viihteen. Eikö se ikku? Hei. Helluri vai? Sä pidit senkin. Hetkonen on vähän löysä naru. Sitten mä just heti sanoin, että Henna sun narumaa. Sun narusumaa sitten koko naru semmoista. Mä tikasin. Ota tänne. Vittu kun se on ohtetaan siis. Me ollaan Viurilassa kaikki. Melkein silmiin katsotaan. Vammalaatu kun vähän kusas. Joo, väärä nappula. Et zoomaa väärää suuntaan. Nurmulla on kylmä. Mä menin pudottamaan vahingossa tuon narun Tuntotorni. Mitä aasoi? Hellureima, Hellereima, olen Jorma. Siinä on se verkun suu. Jorma. Jormaksu. Jormaksu. Me ollaan Juurilasta. Hyi, sä olet ihan paskana. Me ollaan Jormia kaikki. Oikein Jormaa. Näettekö, tuolla on kartano. Verkku, eikö Jorma pysytä? Me ollaan Jormia kaikki. Kun oikein Jormaa katso. En keksinyt, mutta Piko riehu. On kova vauhti ja kova poni, kova mäki ja kova kurvi. Juurilan tauti. Kelatkaa nyt vähän. aion sallitko vai hevosvalmistelee hevostraileria? Ei meillä ole traileria eikä muisteta hevosta saadaanko me mennä. On meillä puni, mutta ei oo meillä. Meidän täytyy viettää punit tuohon parkkipaikkaan. Mene keskellä renkaat suoraan. Onko tuo kakkaa? Tästä tulee tosi nätti ateriaali tässä. Olen aika innoissa niinku noista kakkaa. Keskellä tietä. Hei. Mun sormeteni niin ei toimi. No siinä käy. Onks ei enempää ei. Ai niin, meillä on tää pikku pollerakin. Se on tällaisen narun päässä, minkä mä pudotin maan.